Moro, täällä on Pematlea 50 eli lakumunkki. Tai lakumunkki eli Pematlea 50 eli ruokatestissä on kurkku. Tämmönen siivu. 3-4 senttiä mä tiedän. Nyt kurkku. Kurkku on hyvä leivän päällä ja muuten vaan tällainen syötäväksi. Tämmöstä nestettä tulee. Vihreä kuori ja tämmöstä. Hyvä on. 5/5. Koska maistuu kurkku. Hehe. Niin, että muista tykätä, kommentoida ja tilata. Jos et ole vielä tehnyt, niin että moro.